Ei oo niin. Onko sulla ollut mistään ikävä? Joo. On mulla totta puheen ollut jo. Aika kova ikävä. Mä meidän pitäisi varmaan vähän jutella. No joo, totta. Mullakin alkaa olla aika paljon kaikkea sanottavaa. Eiköhän se olisi aika jo puhua. Näin me tehdään. Nyt pistetään puhelimet pois ja jutellaan hetki pesäpallosta. Tervetuloa Mansi-Makasiinin pariin. Pitkän tauon jälkeen Mansi-Makasiini tulessa jälleen. Ollut Jouni aika erikoinen kevät. Onhan tämä ollut aika sanotaanko mielenkiintoinen, että tuossa kun korona tuli ja alkoi hyökyä päälle, niin pesäpallotoiminta esimerkiksi loppui aika lailla kerralla, että mekin valmistauduttiin silloin vielä viimeisiin harjoituspeleihin ja naisten lopputurnaukseen, niin yhtäkkiä kaikki loppui ja sen jälkeen on ollut se ainakin omaan niin sanottuun somekuplaan, niin tuli yhtäkkiä urheilun kaipuu sitten, kun oli ihmiset saanut semmoisen perusarjen niin kuin pyörimään siihen ja huomattiin, että tässä eristyksissä ollaan, niin sitten tuli kaipuuta ja no pesäpallon osalta me ollaan päästy onneksi perjantai-iltaisin nauttimaan Antti Haapasalon hienosta Antti katsoo vanhaa pesistä hommasta ja sitä kautta sitten siellä on ollut nykypelaajia, entisiä pelaajia kuin faneja sulassa sovussa seuraavassa vanhoja hienoja pelejä ja se on tavallaan niin kuin osoittanut sitä, että kyllä kaipuu on kentälle ja no nyt me ollaan täällä. Joo, ja itse niin itse huomannut myös sen, että loppujen lopuksi ei ole enää niin väliä, että mitä urheilua, kunhan siinä on joku kilpailullinen elementti, niin sitä on ollut mukava seurata. Mutta onneksi, että meillä on tällä hetkellä tieto, että 12. päivä kesäkuuta alkaa sitten myös ihan tämä oikea urheilu, eikä tarvitse katsoa enää semmoista ihan mitä sattuu kamaa. Naiset aloittaa silloin superpesiskauden ja siihen liittyen meillä on tänään Kirsi Alalipasti vieraana ja mennään skurkkaan tähän heti kärkeen, mitä Kirsi mietti näin kuukausi ennen kauden alkua. Kirsi Alalipasti, tervetuloa Mansi PP-makasiinin vieraaksi. Kiitos. Lähdetään tämmöisellä helpolla liikkeelle. Minkälaiset tuntemukset tuli, kun tuli tieto, että nyt 12.6. vihdoin pääsisi sarjakausista oikeasti alkamaan? No tosi hyvät fiilikset. Kyllä jos yleensä pesäpalloilijan talvikausi on pitkä, niin nyt se oli kyllä vielä pidempi. Että on tosi kiva päästä pelaamaan. No, jos tuohon talvikauteen viitataan, niin se oli nyt tosiaan hieman erilainen. Sinullakin kun pelivuosia on jo takana, niin erilaisia reenivuosia on paljon. Niin pesäpalloilija on tottunut aika paljon reenaamaan myös oma-aloitteisesti ja tekemään omaa reeniä. Niin kuinka paljon tämä lopulta muutti? Me tiedetään, että joukkuereenit meni aivan uusiksi, mutta nämä pari kuukautta niin yksilön kannalta, niin kuinka hankalaa se oli? No varmasti riippuu vähän yksilöstä myöskin, että osalla on ollut mahdollisuus käydä salilla, on töissä salilla tai muuten niin kuin liikunta-alan hommissa, niin itsellä henkilökohtaisesti se ei muuttanut hirveästi muuta kuin niiden, että joukkuereenit jäi pois. Mutta kyllä se varmasti osalla, ketkä ei pääse esimerkiksi salilla käymään, niin varmasti on tuonut haasteita. Miten sä arvioisit tämmöisillä pelaajilla sitten nyt tämä kevät tässä, kun nyt sitten päästään vihdoin niin kuin reenaamaan vähän enemmän, niin Kuinka paljon siinä se näkyy vielä sarjakauden alussa? No kyllä se varmasti jotenkin näkyy. Ehkä eniten kuitenkin sitten siinä lajipuolella, kun ei ole päästy yhdessä tekemään ulkopelitreenejä tai lyömään pitkällekään kentälle kauheasti. Että varmasti tulee jonkun verran näkymään, mutta kyllä tuossa niin kuin sanoin, niin pitkä on ollut talvikausi, että kyllä siinä ehdittiin myös tehdä onneksi ennen koronaa. Kyllä, koska hallikautta jäi käytännössä teidän osalta lopputurnaus pelaamatta, että siinä mielessä niitäkin jo pelejä ehti saamaan alle. No sitten, kuinka silloin kun tuli tieto, että eteläleiri peruuntuu, silloin me ei tiedetty ihan vielä kaikki, että kuinka kova tämä yhteiskunnallisesti tulee olemaan, niin asteikolla 40, paljonko eteläleirin peruuntuminen harmitti? No jos 10 on täydet, niin 10 plus. Kyllä nämä on aina kuitenkin semmoisia joukkojen niin kuin ryhmäytymisen kannalta ja totta kai siellä saadaan myös niitä hyviä pitkän kentän treenejä sitten ennen kauden alkua, mutta kyllä se harmitti todella paljon. Sitä tuossa kun seurailee eri pesäpalloilijoita on tekemisissä, niin se oli selvää, mutta sitten aika nopeasti se keskustelun sävy siinä muuttui, kun alettiin huomaamaan, että tässähän menee yhteiskunta vähän enemmänkin kiinni, niin tavallaan asiat alkoi sitten asettua sen osalta paikallensa. Joo, ei turhaan sitä jäädä murehtimaan, ei sille tilanteelle mitään voi ja totta kai terveys edellä mennään, niin eihän siinä ollut vaihtoehtoja. Sitten taas, jos sinua esimerkiksi seurailee sosiaalisessa mediassa ja muuta, niin siellä on huomannut, että siellä on paljon koiraa ja luontoa ja muuta näkyvissä, niin mitäs tällä kokeneella pelaajalla, niin jos hieman väitän, että se voi sitten lopulta niin kuin kääntyä
myös voiton puolelle siinä mielessä, että se pitkä talvi hieman katkesi tässä keväällä, vaikka siinä on pelillisiä asioita, hankaluuksia, niin se voi, siellä voi olla siellä bensaa siellä tankissa sitten sarjakauteen asti, ehkä jopa enemmänkin. Siis joo, kyllähän toi pisti niin kuin miettimään monenlaista ja muun muassa sitä, että mitä teet nyt, kun ei ole niin paljon pesistä. Ja kyllä ainakin henkilökohtaisesti niin se teki ihan hyvää myöskin, että pääsi tekemään vähän muutakin kuin sitä pesistä, koska yleensä se on siitä marraskuusta syyskuun loppuun aika paljon sitä pesäpalloa, niin sai vähän muutakin tekemistä. Mitäs muuten, saitko niin kuin itse reenattua suurin piirtein suunnitelman mukaan silti tämän? Joo, kyllä oikeastaan, että ne joukkuereenit jäi pois, mutta muuten niin fysiikkaa ja onneksi meillä on hyvä halli tuolla Tesomalla, missä saatiin käydä sitten parin kanssa lyömässä, niin ei se silleen suuremmin vaikuttanut mun tekemiseen. Nyt on uutisissa spekuloitu sitten sarjakautta hieman. Meillä ei ole vielä tietoa, miten tullaan pelaamaan muuta kuin 12.6. on, mutta esimerkiksi Helsingin Sanomat ja Satakunnan Kansa on kirjoittanut, että naisten sarja voitaisiin pelata esimerkiksi lohkoissa ja kaikki eivät kohtaisi kaikkia joukkueita ja taas toisaalta siinä omassa lohkossa pelataan aika montakin jo ottelua samaa vastustajaa vastaan. Varmasti olette joukkueen kanssa myös näitä samoja spekulaatioita lehdistä lukeneet, niin millaisia ajatuksia se herättää? No koronan kannaltahan se on tosi hyvä ratkaisu, että jos sattuu, että joku pelaaja tai taustajoukoista saa tartunnan, niin sitten se automaattisesti leviää ihan ympäri Suomen. Muutenhan siinä olisi aikamoinen hässäkkä, kun kaikki joukkueet joutuisi sitten karanteeniin. Että sen kannalta mun mielestä hyvä ratkaisu. Ja ehkä nyt tälleen pohjalaisena voin sanoa, että vähän harmittaa, ettei päästä Seinäjoelle ja Lapualle. Mutta muuten varmasti hyvä. Vähän tulee sellaista playoff-meininkiä heti sitten kauden alusta, kun pelataan useampi ottelu samoja joukkueita vastaan. Ja toki tällä mallilla voi tulla sitten sinne pudotuspeleihin semmoinenkin mahdollisuus, että siellä tulee vastaan joukkue, jota ei ole kohdattu runkosarjassa kertaakaan. No joo, se on aika mielenkiintoinen, kun kuitenkin kaikilla näillä kärkijoukkueilla niin melkein oli ripoteltu niin kuin eri lohkoihin, niin sieltä voi tosiaan tulla, että me nähdään Lapua välierissä tai puolivälierissä tai finaalissa vasta. Että on sekin varmasti ihan uudenlainen näkökulma. Joo, mutta siitä saadaan sitten tässä lähiaikoina todennäköisesti tietoa, että tulee ne sarjaohjelmat vahvistuu, että tällä hetkellä ollaan tosiaan vasta niiden huhujen varassa, mitä eri puolilla on pyörinyt. Me tullaan Makasiinissa seuraavissa jaksoissa tutustumaan tähän meidän hienoon uuteen kotistadioniin. Mutta näin pelaajan näkökulmasta, niin minkälaisia havaintoja olet tässä nyt tehnyt kevään aikana ja toki jo syksyllä alkoi näkeen, että kun alkaa rakentumaan niin ympäristö, että millä tavalla tämä on erilainen kuin vanha kotikenttä pelata? No vanhalla kotikentällä ei kolmospuolta ihan hirveän helposti läpäreitä esimerkiksi saanut ja täällähän nyt oikeastaan parhaiten saa tuolta jostain kullio pallon putkeet. Ehkä vähän sillä lailla muuttunut, että kakkospuoli ei taas sitten tuota hirveästi. Ja saa nähdä, mitä sitten tuolle takakentälle tapahtuu, että kuinka pitkälle sieltä menee pallo. Mutta kyllähän se kentän profiili vähän muuttuu, mutta onhan tämä niin kuin viihtyisä. Kyllä, tämä hienolta näyttää, varsinkin nyt kun aurinko paistaa tässä, niin me tulemme tosiaan Makasiinissa sitten vielä käsittelemään stadionia tarkemmin. Mutta Kirsi, kiitoksia, että ehdit tähän Makasiinin vieraaksi tällä kertaa ja ei muuta kuin turvallisia ja terveellisiä reenejä ennen kuin sarjakausi sitten alkaa. Kiitos. Siinä Kirsi Elalipastin mietteitä. Olipas mukava nähdä iloinen, hymyilevä pesäpalloilija kaikesta keväästä huolimatta. No kyllähän toki. Aurinko paistaa ja nyt pääsee reenaamaan ja näyttää, että sarjakaudella on alulla on päivämäärä, niin ihmekö sitä pesäpalloilija hymyilyttää. Että kyllä. Vähän se oli. Ja... Kyllä. Kikke tuossa tarttu siihen, että miten, kun sä kysyit harjoittelusta, että miten hän on pystynyt sitä suorittamaan, mitä sulle jäi siitä niin kuin mieleen, löysitkö sieltä jotain sellaista, mistä voisi olla meille etua tai hyötyä, että onko päästy harjoittelemaan paremmin suhteessa muihin joukkueisiin? Sitä on hankala arvioida, kun ei tiedä kauhean hyvin, että miten ne muut joukkueet on siellä päässyt siis yksilöistä, kun puhutaan. Että se oli ehkä enemmänkin mielenkiintoista sellainen laajemmin, ehkä lajia koko sarjan kannalta, että mikä tuli esiin, että yksilöillä voi olla tosi paljon eroja sekä joukkueen sisällä että toki sitten niin kuin joukkueiden välilläkin, että meillä voi olla sarjakauden alussa yksilöitä, jotka on vähän vielä niin kuin jäljessä sitä alkuperäistä suunnitelmaansa ja toiset taas, jotka on jopa täydellisesti pystynyt niin kuin hakemaan lyöntitoistoja ja muita, niin se varmasti vielä ensimmäisenä sarjakierroksilla varmaan voi vähän näkyä. Kyllä, ihan mielenkiintoista päästä seuraamaan. Toisena Kikke nosti nyt tuon kolmospuolen sieltä sitten esille. Entisellä stadionilla paukutettiin nimenomaan sieltä kakkospuolelta läpi ja tämä on nyt uusi. Mitä veikkaat, miten nopeasti tämä omaksutaan? Löytyykö sieltä jo läpilyönnit kauden ensimmäisiin peleihin?
No kyllä tietysti, eihän tämä tässä salaisuus ole, some on täällä kuvia ja kyllä jokainen pesäpalloilija, kun saapuu kentälle, vaikka tulisi ensimmäistä kertaa, niin aika nopeasti ne hahmottaa, että jos me nyt mietitään noita vaikka huippukotiuttuja, niin kyllähän ne siellä tutkii, mutta täytyy muistaa, että se ei ole pelkästään se läpilyönti, vaan enemmänkin niin kuin sitten se, että lyödään vaikka saumoista, niin jos joutuu ulkopelijoukkue tällä kentällä painottamaan hieman enemmän toista puolta, niin siellä voi olla ne saumat ja muut eri paikoissa, kun on ollut aikaisemmin, että ne on, mennään sinne nyanssiin sitten ennemmin, että se ei välttämättä, vaikka se onkin hienon näköistä, kun kenttä rullaa ja kunnarit soi, niin voi olla, että on, se huomio kiinnittyy sitä lopulta pelaajilla ja pelijohtajilla vähän pienempiin yksityiskohtiin. Kyllä. Tänne kauppiin on rakentunut aika hyvää vauhtia uusi hieno stadion ja otetaan seuraavassa Mokasin jaksossa tämä vielä vähän parempaan tarkasteluun, että mitä kaikkea uutta ja hienoa tänne on noussut ja ehkä samalla voitaisiin pikkusen mennä sitten vielä tähän uudella stadionilla pelaamisen nyansseihin, niin kuin sanoitkin. Mutta tältä viikolta Mansa Mokasin on tässä ja nähdään taas ensi viikolla uuden jakson parissa.